Onneksi olkoon sinut oma valinta. Kiitos. Mistä? Tule kollektiivihuoneeseen. Kerrotaan siellä vielä, mitä sinun tulee tehdä. Kuten olemme kaikki varmasti huomanneet, ihmismielen pahoinvointi on ollut suuresti esillä nyt 2010-luvun loppupuolesta tähän päivään saakka. Emmekä me voi korjata mitään vain arvailemalla, haastattelemalla nykypäivän ihmisiä, lukemalla artikkeleita tai katsomalla videoita menneisyydestä. Me teimme viime viikon kokouksessa äänestyksen ja Lea, sinä tosiaankin lähdet menneisyyteen toteuttamaan tutkimustamme. Olisi vaarallista yrittää muuttaa menneisyyttä, mutta jos käyt siellä hiiren hiljaa, kerät kallisarvoista tietoa, etkä vaikuta mihinkään, tämän pitäisi onnistua. Olet ainoa, joka osaa rakentaa matkustuskellon moitteettomasti ja olet myös läpäissyt kaikki kognitiiviset testit. Ja kliiniset myöskin. Olet ehdokkaista se, joka vie vähimmällä todennäköisyydellä mitään nykypäivän tauteja sinne. Me oikeasti luotamme sinuun, ja koska olet adoptoitu muualta, et voi vaarantaa omaa sukulinjaasi tekemällä tutkimusta täällä Kainuussa. Nimenomaan Kainuun hyvinvoinnista me olemme kiinnostuneita. Niin siis meillä ei ole varaa lähettää sinua muualle, mutta näitä tuloksiahan voidaan yleistää koko Suomen mittakaavalle. Niin, ihmiskunta on kärsinyt jo tarpeeksi. Tämä olisi ensimmäinen kerta, kun käytetään kelloa isolla skaalalla. En ole vielä hirveästi kerennyt miettiä, mutta saanhan paikan päällä itse valita, miten tiedonkeruun teen. Se päätös on sinun käsissäsi, kunhan palaat 2 päivän sisällä takaisin ja dokumentoit sen. Jos tulee ongelmia, saat lisäaikaa vielä 1 päivän, mutta se on ehdoton takaraja. Tämä on vaarallinen projekti ja me emme tiedä mitä tulee käymään, mutta olet osoittanut mielenkiintoasi sekä heittäytymiskykyäsi joka ikinen päivä, kun olet ollut projektissamme mukana. Me uskomme sinuun. Ja ei tarvinne muistuttaa, että vuoteen 0 ei ole menemistä. Joo, jos menen aikaan ennen ajanlaskun alkua, kello heittää minut 10 000 vuotta taaksepäin ja sitä meistä kukaan ei halua. Mutta te voitte luottaa muhun. Oletko valmis? Joo. Mä lähden huomenna mun adoptioäidin suvun talolta Suomussalmelta. Hyvä matka! Onnea matkaa. Kiitos. Siis oh my god, kelaa, mä sain sen paikan. Voi vittu. No. No niin, otetaan ukko käyttöön. Siinä mummolla kantapala. Oles hyvä.
Siinä Ronjalle pala. Kiitos. Mikä se on? Kuka sinä olet? Pappaja! Otetaan ihan rauhassa. Mä voin selittää. Älkää peljätkö. Maarit kulta. Vietkö mummon hänen makuukammarinsa? Hän menee aivan tolaltaan. Ja sinä? Miten sinä pääsit tänne? Minä suljin etuoven jo ennen päivällistä. Niin, ovi. Kun mä tulin tavallaan... Mä en... Miten mä Istu tyttösen jalas. Onpa omituista. Kertokaahan nimenne, neiti hyvä. Lea Moilanen. Voisitteko kertoa, mikä vuosi nyt on? Jahas. No, me ollaan kovalaisten perhe. Miksi sinä vuotta meiltä kyselet? Niin, siis, onko ne kenties lyönyt päässä? Siis, tiedätkö kuka residentti on? On tuo 956. Mistä sä tänne oikein ilmestyit? En ole lyönyt päätäni. Ja Kekkonenhan se taitaa olla. Totuus on, että en ole alun perin täältä. Tulin pitkän matkan takaa ja voisitteko vastata muutamaan kysymykseen? Isä, onko hän tullut sellaisesta lentävästä lautasesta, jonka Eno näki Juntusrannassa? Ei tämä sellainen tapaus taida olla. Kuulkaahan. Menkää te katsastamaan lehmiä, niin minä hoidan tämän tilanteen meidän matkustalijamme kanssa loppuun. Taidat kyllä tietää, mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Itse asiassa se taitaa olla ainut vaihtoehto. Ei sinua luojan nimeen tuonne kylmähän voi heittää. Otappa nuo ulkokengät pois sisäätiloissa. Joo, toki. Kiitos, herra Kovalainen. Mä voin oikeesti nukkua vaikka lattialla. Mä lähden heti aamulla ja ei mun perään tarvii oikeesti huolehtia. Vieras kamari on tuosta oikealle, heti ensimmäinen ovi. Kiitos. Siellä on petivaatteet jo valmiina. Mukava vihdoin tavata. Anteeksi, mitä sinä sanoit? Niin, joo, ei mitään. Menehän jo nukkumaan. Olet varmasti väsynyt. Joo, hyvää yötä. Pilasitko nyt kaiken? Niin stereotyyppinen aikamatkustaja. Mikä väsi nyt on? Tää lähtee täältä ennen kuin rupeavat luulla hulluksi. Joka jäi kiinni siihen aitaan. Vittunen puku! Ei kaatuna, sulla on kyllä sätti siellä niinku... Tällainen voi kärsii. Oiva! Joo! Black Sabbath on tosi hyvä kans. Black Sabbath on vitun kova, mutta niinku... En mä tiedä. Tällä niinku perinteisesti ystävä. Ei säkee. Kuulitteko se ton? Meillä olisi ollut jo. Mennään katsomaan. Hei. Moi. Mä oon eksynyt
Ja täällä on tosi kylmä. Mä oon Moilasen Lea. Eihän mä nyt voi tuolla päästä sisään. No ei ihme, että sulla on kylmä, kun tuollaiset ohuet rievut päällä liikut. Tuo sisään. Tuu vaan, tossa on sulle viltti. Tossa. Ja täällä on vaatteita. Tervetuloa vaan joukkoon. Sovit ku nyrkki silmään. Vaikka ootkin likka. Kaisukin on täällä. Just. Kuka se likka sitten niinku oli? Kiva, että tuli joku likka. No, miksi me päästiin tuntemaan Kyllä se Kaisun lisäksi pitää joku toinenkin olla. Tiedätkö Kimmo? Se Kimmo. Lypsää Kimmo. Kimmo meni lypsämään lehmää ja se ei saanut mitään aikaisemmin. Miten kuka ei osaa lypsää lehmää? Hieman perseestä. Moi. Au! Au! Pave! Nyt turpa kiinni. Ihan hyvin käytyä Paven äitin paita sulle. Aika makee. Sikamakee. Niin kuin Helsingissä sanotaan. Kävin siellä viime syksynä. Kiitti. Pave äitillä on hyvä tyyli. Olut. Mun nimi tosiaan on Heikkisen Leve. Toi tossa on Pave, tossa on Oiva ja Kaisu. No, mitäs te pojat yleensä täällä teette? No mitä luulet? Juo helvetisti kaljaa. Eli ei paljon mitään. Ollaan nyt vahtimiehinä, kun Paven vanhemmat lähti Rootokselle pariksi viikoksi, niin ajateltiin, että voidaan pitää pari kaljotteluiltaa. Ja sit musiikkihommia. Kylillä muut tunnetaan soivana oivana. Niin just. Miltä pitäjältä sä olitkaan kotoisin? Suomussalmelta, niin kuin teki. Mä käyn vaan koulua eri paikassa, niin siksi ollaan varmaan ennen nähty. Mutta tosi kiva tutustua teihin. Soiva, Oiva, Kaisu, Leve ja Pave. Nekin on muuten lempinimiä, vai mitä? On. On. Vai mitä, Pave? Niin sillä vaan, että sä et varmaan halua tietää mun oikeata nimeä. No, nyt ainakin haluan. Se on Leevi Eikka. Anteeksi, sori. Ei ollut tarkoitus nauraa. Se on tosi hieno nimi. En vaan ehkä omalle lapselle antaisi. Niin. Siksi mä käytänkin Leveä. Mutta ethän sinä ole leveä. Vittuun hauska juttu. Ottaako joku tobakkia? Minä. Kokkisa. Onko tuo muka tupakkaa? Anna. Ei kiitos. Onko jollain antaa tulta? Mulla on. Tossa. Miksi sinulla on tulta, jos et polta? No. No Leve, mikä sut tekee onnelliseksi? Varmaankin nämä kaverit tässä. Ja että mulla on joku oma juttu.
Ei ole liikaa vaihtoehtoja elämässä. Oishan se ihan kiva omistaa joku muunkin menopeli kuin mopo, mutta kyllä mä pärjään. Entä stressi ja sen sieltä? Tämä on ku Yleisradio haastattelussa! Maailman tilannehan se mietityttää. Vietnamin sota ja jotenkin tuntuu, että ihmiset vaan tyhmenee päivä päivältä. Vieläkin me vaan tapetaan toisiamme, vaikka on vuosi 1974. Mutta tieto siitä, että Jumalan läsnä on helpottanut itseään. Elämä on niinku kirja. Kaikki on kirjoitettu siihen valmiiksi. Ja me vaan mennään yksi sivu kerrallaan. Mutta kirjassa voi mennä taaksepäin avaamalla sivu jostain ihan satunnaista kohdasta. Ei päde enää. Niin, kiitos vaan tunnelman latistamisesta. Mut toi oli tosi kaunis ajatusleve. Entä te muut? No, mua vähän kiusottaan. Tai no, kiusotellaan koulussa. Ei se oo mitään pahaa. Ei vai? Mitä on käynyt? No, ne Pyyvara-veljekset. Ne ottaa välillä semmosia mitä ne on? Ketjuja. Niin, ketjuja. Ja no, paiskoo mua niille. Sairasta. Kuule, mä olin ihan jätkämainen. Mua oikeastaan pelottaa mennä vähän kouluun, kun ei ne maikat tee sille asialle mitään. Siis, eikö teillä ole välituntivalvoja? No on meillä, mutta ei ne nyt joka nurkantaan nää. Eikä kuule. Haluttais kertoa niille, mutta Kaisu haluaa suojella sen kiusantekijöitä. Ne on ihan kakaroita. Kyrpiä ne. Mut kyllä mä oon jo tajunnut, että mä oon täysin outolinto ja mulla ei ole paikkaa tässä maailmassa. Ja Puhut tollasia. Hei, sulla on aina paikka täällä. Jep. Vai, ootte te kyllä. Kiitos. Mä en tiedä mitä mä tekisin ilman teitä. Entä, tiedättekö te ketään, jolla olisi mielenterveyden ongelmia? Ne on kaikki Salmijärvellä Pöpilässä. Ei me niistä paljon olla kuultu. Ai siis ihan masentuneetkin on hoidossa. Masennus. Niin. Sairaat sinne menee. Ei me semmoisista suvantovaiheista oikein puhuta sairaaltana. Ainakaan täällä päin. Kuulin, että masennus osaa nuoruutta. Se on joko menetetyn lapsuuden suremista tai vaikeiden asioiden käsittelyä, johon ei pysty yksin. Siksi Kaisu saa olla aina meidän kanssa, jos ei halua kotona olla. Niin. Kotonahan mä en edes pystyis pitää tällaisia vaatteita, kun tulis selkää. Mut noihan on kivat vaatteet. Niin on. Jep. Sikamakeet. Kiitti kaverit oikeesti. No mutta hei, mikäs tuo mahtava kello sulla on? Ihan peruskello, mut pitäisikö toi Pave vie nukkumaan jonnekin? Näyttää aika epämukavalta asennolta. Joo, vie vaan. Ota sä toi toinen käsi. Se ei oo käynyt sitten pesulla muutamaa päivää. Joo, eli en ylläty hajusta. Jep. 1, 2, 3. No niin, ja sit mennään. Sitten mennään. Istahan siihen. Pave ei muuten koskaan kertonut sen oikeata nimeä. Sen nimi on Simo. Mut miksi sit Se Pave on tosi outo äijä. Pave Maijanen? Kuka? Ei mitään. Hei, me voitais lähteä jo kotiin ja päin. Kyllä ne tulee hakkeen. Älkää ajako ojaan sitten siinä mutkassa.
No ei tällä kertaa. Pusi vaan sinne. Niin. Tuo kello. En oo ennen nähnyt tollaista. Leve, sä oot tosi hyvä tyyppi. Mut sun pitää nyt näyttää mulle, että mä voin luottaa sun. Jaha. No, totta kai. Tää ei oo siis ihan tavallinen kello. Tää näyttää siltä, koska... Hei! Tiedättekö miksi Kirka ei halua mennä lasitehtaalle? Koska siellä tehdään kirkasta lasia. Joo. No mut siis, jokainen minuutti tässä kellossa on 1 vuosi. Eli jos mä käännän tätä 10 minuuttia eteenpäin, niin sit mä menen 10 vuotta tulevaisuuteen. Jos taas 38 kertaa taaksepäin, niin sit 38 vuotta menneisyyteen. Ja näin tää varmistetaan. Ja miltä luvulta sä nyt olitkaan kotoisin? Lähdin Kajaanista vuonna 2023. Kajaanista? Joo, tää on tämmönen tutkimus. Mä tulin tänne tutkimaan teidän onnellisuutta ja vien sitten vastaukset tulevaisuuteen. Siellä meidän ikäiset on 2 kertaa enemmän stressaantuneempia, ahdistuneempia ja masentuneempia kuin täällä. Mutta tää on vaan tämmönen tutkimus. Ei tässä pitäisi mitään pahaa tapahtua. Ootko sinä sieltä Salmijärveltä karannut? Puhutkin jotenkin ouosti. Luota muhun. Ja luota myös siihen, että mä oon aina halunnut ihastua 70-luvun poikaa. Jaha. No se. No, näytähän tänne. Juksaat kuitenkin. Älä, rikot sen vielä. Et sä varmaan osaa käyttää sitä. Mitä sä sitten tekisit sillä? Mä sitä sulle kerron. Pidä vaan tunkkis. No jos kerta oot tulevaisuudesta, niin kerropa jotain, mikä muuttuu. Jotain hienoa. No, TV-kisoissa ei tarvi enää äänestää postikorteilla. Ja vastausten tulemisessa ei kestä viikkoa tai 2. Voit äänestää kotoa kännykällä tai läppärillä tai hybrid-TVn sinisellä napilla. Ja tulosten tulemisessa kestää joku 0,5 tuntia. Läppäri. Hybridi-TV. Siis onko siinä laatikon reunassa joku sininen nappi ja miten siihen pitäisi mukaan kirjoittaa, kenen haluaa voittavan? Ei, se on siinä kaukosäätimessä. Vaihtoehdot tulee televisioon ja sit sä valitset siitä, ketä äänestät. Tuo kuulostaa aivan tuulesta temmatulta. Usko pois. Et tuu koskaan tietää. En tiedä koskaan mitään. Paitsi sen, että oot kyllä kaunis.
myös. Sun kello on varmaan puhunut jonnekin sohvan väliin. Ja Lelellä on tapana mennä varhain kauppaan. Ja huomenta. Sä et ymmärrä. Se ei ole mikään tavallinen kello. Ja mä luulen, että Leve on ottanut sen ja matkustanut ajassa. Mitä hemmettiä? Ei tää mikään elokuva oo. Sun on pakko uskoa mua. Mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä ja mä tarviin sun apua. Mä oon käynyt tässä talossa aikaisemmin. Minä vuonna sä oot syntynyt? Vuonna 55. Miten sä edes niinku... Siitä on pakko olla lehtijuttu. Onko teillä tallessa lehteä vuodelta 1956, jossa kerrotaan keittiön ilmaantuneesta muukalaisesta? Sä olit siellä vauva. Herran Jumala. Miten mä voin unohtaa? Se lehtileike on jossain täällä. Tässä. Kohalaisten tupaan ilmestyy nuori nainen. Auringon nostaa hänestä jälkeen. Siinä on kuvakin susta. On muuten sammaa näkkää. Mä koitin etsiä tätä netistä, mutta ei tästä kai sit ole tehty digiversio. Joo. Netti. Digitaali. Ei tässä ole mitään järkeä. Älä nyt sekoo. Meidän pitää löytää Leve. Mä rakennan uuden kellon ja mä hakea sen pois sieltä. Ei se pääse sieltä yksin pois. Miten sä menisit rakentaa sellaisen taikakellon näillä kamppeilla? Mä otin varaosia mukaan. Nyt vaan toivotaan, että ne riittää. Okei, no hyvä. Kukaan ei saa tietää tästä. Onks noin sun vanhemmat? Ei jumalauta. Meissä piilaa. Mä menen. Äiti, isä, kuunnelkaa. Tehän sanoitte, että mä voin kutsua kavereita tänne ja... Unga dada. Sitten mä kuhtuin ja... Niin. Niin. Minkäslaisia kavereita sinulla oikein on? Kun jättävät kaljapulloja ympäri ämpäri toisen kotia. No en tiedä. Onko täällä vieläkin joku räkänokka? Niin. Terve. Mä jäin yöksi, kun viimeinen bussi meni joku. Mä olin lähdössä. Niin, Lea nukkui tuossa sohvalla. Jaa. Lea vai? Joku emäntä ei houkas sit. Sinä? Miten sinä olet täällä? Sama tyttö. Kaikkien näiden vuosien jälkeen. Etkä ole päivääkään vanhentunut. Simo, oo kilttiä. Saat kertoa mitä täällä oikein tapahtuu. Minä anelen nyt teitä, ette te sekoa. No minusta kyllä tuntuu siltä, että on ja se on. No. Eiks täällä ole mun paita päällä? No. Nyt ei likka pääse karkaamaan. Simo,
Ota hänestä kiinni. En varmasti ota. Nyt tehdään mitä olisi pitänyt tehdä vuosia sitten. Vai etkö muista mitä mummollesi tapahtui? Isä. Hyvä on. Minä hoitan sitten yksin. Poliisi! Poliisi! Lea! Mitä helvettiä? Anteeksi! Ei se oo kuollut, meidän pitää mennä! Se on mun isä. Ja varmaan kannattaa mennä piiloon. Naapuritalossa on kyläpuhelin ja äiti tuntiessa soittaa poliisit. Varsinkin kun sä pahoinpitelit mun isän. Mihin ihmeeseen Leve on voinut mennä? Jeesus. Jeesus. Se on mennyt tapaamaan Jeesusta. Hyvä! Mä tarvin sun kellon. Ja siis mun kellon. Mihin se mun kello on? Mä teen siitä uuden matkustuskellon. No, palautathan se ton takas. Tää on todella hyvä kello. Totta kai. Kiitos. Aika mennä. Isä, herätys. Hei. Simo, Mitäs? missä se tyttö on? Mikä tyttö? Isä puhuu ihan kummia puhut. Minähän sulle jäi. Tässä isä. Pitähän siitä. Kiitos Simo. Ei niin, pientä hätämää. Oletko varma, ettei se likka ole täällä? Oh, ihan 100 varma. Ketään likkoja täällä ei ole. Oi perseen. Poliisista päivää. No päivää. Tulkaa toki peremmälle. Tapahtunut pahoinpitely. Joo, täällä päin. Poliisi. Se tyttö on täällä jossain. Kävi kimppuun. No niin, tässä mun isäni. Sai tällin päähän ja tekijää ei ole löytynyt. Se on se tyttö! Se, joka kävi täällä vuosia sitten! Isä puhuu ihan kummia. Pitäisi päätutkituttaa. On vie sairaalalle, kunhan ajettaa takaisin asemalle. Tutkitaan talo ensin. Hei no poltetaan nyt yhdet sätket tässä odotellessa. Vai eikö konstaapeleille kelpaa? No. Tästä teillekin. Ettei jos tulta tarjota. Pelleille. Joo. Kiireitä pitää. Pitääpä se sinulle kuuluu. Kunhan kyseili. En ole ennen naispoliiseita nähnyt, onko mitenkäs
on niinku... Kunhan onpa teipä työssä. No, näinhän se toki on. Joo. Alkaa iltakin pidentyä. Se on se tyttö! Mihin se meni? Helvetistäkö minä tiedän? Leve! Oot sä täällä? Ota mua käestä. Toivottavasti tää toimii. Ei se aio tulla. Hei, täällä on jotain! Syrjityiksi ja kiusatuiksi joutuneet nuoret ovat saaneet tukea muilta nuorilta. Pyritään puolustamaan ja auttamaan toisia. Ihmiset ovat enemmän läsnä muiden kanssa, koska puhelimia tai muita laitteita ei ole. Laitteiden puuttumisen takia ihmiset eivät uppoudu omiin kupliinsa. Terveisin Lea. Mitä tämä on? Siis teitkö sä tän? Onko tää joku sairas vitsi? Mikä vitsi? Mikä syrjityksi ja kiusatuksi joutunut? Terveisin Lea. Onko Lea täällä? Sitäkö tää on? Lea! Lea! Ei ole! Sä vaan haluat kaikki rahat tästä projektista itsellesi! Mitkä rahat? En mä oo voinut tehdä mitään. Valehtelija! Mitä? Tässä on vika! Paketti sun vika! Mä en oo tehnyt mitään! No, niin minä vain vein ne tiedot kollegoilleni vuoteen 2023. En voinut kohdata heitä kasvotusten. Nolotti, koska olin epäonnistunut tehtävässäni. Tunsin muuttuneeni todella paljon matkan aikana. Me elimme Leven kanssa kaunista elämää. Emme voineet palata enää 70-luvulle Leven katoamisen takia, joten matkustimme vuoteen 1898. Vaihdoimme nimemme, menimme naimisiin ja lopetimme aikamatkustelun pysyvästi. Valittiin nimeksemme Liina ja Pekka Kovalainen, niin meidän todellisia identiteettejämme ei pystyisi selvittämään. Me kyllä aina kutsuimme toisiamme oikeilla nimillä. Se oli yhteinen salaisuutemme. Meille syntyi upea poika vuonna 1902. Nimesimme hänet Anteroksi ystävättäreni menehtyneen veljen muistoksi. Kun hän rupesi kyselemään isovanhemmistaan, me kerroimme hänelle, että he olivat kuolleet tulipalossa ennen hänen syntymäänsä, ja että kaikki valokuvat meistä ja heistä olisivat palaneet samalla. Tuntuihan se pahalta, mutta se täytyi tehdä. Pahaa pahemmalta tuntui sitten se, kun kumppanini Leve kaatui talvisodassa. Hän oli elämäni valo, ja hänen lähdettyään näin vain pimeää pitkän aikaa.
Vuonna 1955 rakkaan lapsenlapseni perhe otti minut asumaan heidän uuteen kotiinsa. Ja heti sen nähtyäni mietin, että siinä oli jotakin vinksallaan. Kun mainitsin heille siitä, he eivät välittäneet, eivätkä uskoneet minua. Kukaan ei uskonut minua. Olin aivan yksin, ja en tiennyt mikä oli totta ja mikä ei. Siksi minä vain päätin olla puhumatta. Minulla on vielä Paven kello, mutta sen sisällä ollut kemikaaliliuos on jo lakannut toimimasta. Koska liuos on kehitetty vasta 2020-luvulla tavalla, mitä minä en tiedä, en saa sitä millään toimimaan. Toivotonta. Ehkä minunkin on pian aika mennä. Moi. Come on, baby. Hop on into my car.